Aki. Ja tässä videossa olisi tarkoitus entisöidä ja uudistaa tämmöistä vanhaa puista laatikostoa. Ja homma etenee niin, että laatikostosta hiotaan vanhat pinnotteet pois. Sen jälkeen se voidaan käsitellä sitten uusilla pintakäsittelyillä, esimerkiksi petsillä. Ja eiköhän ruveta heti hommiin. Mulla on tämä laatikosto muuten hiottuna, mutta keskilaatikko on vielä vaiheessa. Eli jatketaan siitä sitten pintakäsittelyä kohti. No niin, nyt kun hiontatyöt on saatu suoritettua, niin seuraavaksi putsaillaan meidän laatikostomme tai entisöimämme kohde sillä karkeasti tuosta hiotapölystä. Ja myös tämä ympäristö pitäisi siivota. Eli siivoushommi seuraavaksi. Ja tuon hionnon ja putsailuvaiheen jälkeen voitaisiin periaatteessa siirtyä sitten heti siihen käsittelyvaiheeseen, mutta minä menen tämmöistä välivaihetta pitkin, koska tämä ehkä tulee muillekin puukalustajille eteen. Eli mä uusin nämä kalustan vetimet tähän, ja se on varsinkin tässä vaiheessa vielä helppo koeistuttaa, jos tarvii jotakin muutoksia tehdä tähän laatikostoihin tai meidän entisöitävään kohteeseen. Eli nyt kun osat on hiottu, niin kannattaa sitten testata kaikki uudet kilut, mitä siihen laatikkoon tulee kiinni tai meidän kohteeseen kiinni. Ja alun perin tässä laatikossa oli tämmöiset aika yksinkertaisen näköiset perusvetimet. Ja mä hommasin tilalle sitten koristeellisemmat tämmöiset vähän niin kuin messingin sävyiset tilalle. Ja näissä tulee aika lyhyet pultit yleensä mukana, mutta mulla kävi sen verran hyvä tuuri, että näissä vanhoissa oli pitemmät ja just samalla kierteellä olevat pultit, niin mä pystyn käyttämään näistä vanhoista niitä pultteja. Ja siinäpä ne nyt on asennettuna. Eli sitten kun tämä petsataan, niin tästä luultavasti tulee ihan siistin näköinen lopputulos. Mutta tosiaan mitä vaan uutta meinaat istuttaa näihin laatikoihin tämän entisöinnin aikana, niin se kannattaa testata vielä silloin, kun ei ole käsitelty tätä puuta millään aineella. Jees, ei muuta kuin seuraavaa etappia kohti. No niin, ja tässä ylimmäisessä laatikossahan meillä ei ole ollut alun perin kahvoja ollenkaan, niin mä nyt ajattelin päivittää tässä samalla myös tähän ylälaatikkoon kahvat, niin tämä saadaan sitten helposti vedettyä auki. Ja kahvoja varten pitää porata tietysti reijät, ja reikien paikka saadaan vaikkapa mittaamalla noista toisista laatikoista se kahvan paikka. No niin, nyt on sitten tarkoitus merkkailla porattavien reikien kohdat tähän ylälaatikkoon, koska mun on tarkoitus asentaa tähänkin nämä kahvat. Ja sehän onnistuu sillä tavalla tämä merkkaaminen, että otetaan vaikka niistä toisista laatikostoista, missä on se kahva jo paikallaan. Mitataan se reunimmaisen porareiän paikka tähän laatikon reunaan nähden. Se on tällä hetkellä 13 senttiä. Ja sitten siirrämme sen mitan 13 senttiä tähän nyt porattavaan laatikkoon.
Ja piirretään se 13 sentin merkki vaikka tähän laatikon yläreunaan ensin, ettei se tuu heti näkyiselle tuohon meidän ulkopintaan. Sitten liuutetaan tämä meidän suora kulma juuri tämän 13 sentin kohdalle. Ja sitten piirretään porattavan reiän paikka haluamallemme pystykorkeudelle tässä laatikossa. Eli vaikkapa tuosta mitataan ensin koko mitta, korkeus ja siitä puolet, niin saadaan se puolen välin paikka. Eli saadaan juuri keskelle sitten tämä porattava reikä. Ja näin jatketaan sitten merkkaamista, jolloin me saadaan sitten näiden porattavien reikien paikat merkattua tähän laatikkoon, ja seuraavaksi päästään sitten poraamaan ja kiinnittämään nämä varsinaiset kahvat tuohon paikoille. No niin, ja vieläkin ennen kuin mennään siihen varsinaiseen käsittelyvaiheeseen, niin haluaisin mennä tämmöisen välivaiheen kautta. Koska mua haittaa, että tässä kannen pinnassa on pieniä koloja, siellä sun täällä, koska tässä on luultavasti naulattu tai tehty jotakin rajumpaa työtä, joka on sitten jättänyt pieniä jälkiä tähän pintaan. Ja mä haluaisin ne jäljet pois, ja siihen mä käytän sitten puukittiä, jota tällä kertaa ostin tämmöisessä hammastahna tuubin näköisessä pakkauksessa. Ja tällä mä sitten täytän ne pienet reijät tai kolot, ja tämän kitin annetaan kuivua. Sen jälkeen se voidaan hioa tämän pöytäpinnan kanssa saman tasoiseksi, ja sitten voidaan jatkaa tätä meidän operaatiota siihen käsittelyvaiheeseen. Eli ruvetaanpa kittaamaan. No niin, nyt kun kaikki osien sovitukset toisiinsa on saatu tehtyä ja hionnat viimeisteltyä, niin sitten voidaan siirtyä lähemmäs sitä varsinaista pintakäsittelyä, jonka mä suoritan petsaamalla. Ja seuraavaksi mä teen semmoisen karkeaputsauksen näille puupinnoille ihan autotalli-imuria käyttäen, saadaan se eninpöly pois. Sitten asetellaan nämä puuosat semmoisiin asettoisia paikkoihin, että ne on helppo petsata sitten ne pinnat, mitkä halutaan käsitellä. Ja sen jälkeen tehdään vielä parempi puhdistus ennen sitä varsinaista pintakäsittelyä. Eli eiköhän jatketa hommia. No niin, nyt on suurin osa pölystä poistettu näistä kappaleista, ja meidän kalusteet on aseteltu sillä tavalla, että ne on helppo petsata ja käsitellä. Niin nyt pitäisi sitten vielä putsata nämä käsiteltävät pinnat vähän paremmin. Ja siihen käytän ihan pyyhekangasta, joka on kostutettu vedellä. Ja tällä sitten pyyhitään tuo pinta, mikä käsitellään, ja siitä irtoaa sitten tuo viimeinenkin hiontapöly ja puupöly, mitä on tullut tässä edellisten vaiheiden aikana. Ja puhdistuksen jälkeen päästään sitten siihen oikein varsinaiseen petsaukseen. Nyt
päästäänkin sitten oikein tosi toimeen, sillä kaikki esivalmisteluvaiheet on tehty ja päästään käsittelemään näitä meidän puukalusteita. Ja tässähän meillä on jo tarvikkeet valmiina. Meillä on petsilakkaa. Tällä kertaa testaan tämmöistä tumman pähkinän välistä petsiä. Siihen tarvitaan sitten joku sekoitusväline. Itse käytän näitä muovisia kertakäyttöveitsiä, ne on ihan hyviä tuohon sekoitukseen. Purkin avaamiseen tarvii ruuvimesseliä salttopäistä. Sitten tietenkin pensseli, millä tätä levitetään, ja paperia ja suojapahvia. Ei muuta kuin otetaan pensselipaketti auki. Otetaan sinne, jos siinä on irtokarvoja, niin ne pois. Ja sitten ei muuta kuin testaamaan. Tosiaan kokeillaan aluksi näihin jalkaosiin. Niin jos tulee jotakin vikaan, niin nähdään heti, jos ei se sävy miellytä tai jos siinä on joku muu häiriö tässä meidän petsissä. Nyt on ensimmäinen petsauskerta saatu suoritettua onnistuneesti ja nyt meillä on nämä kalusteet tämmöiset tumman pähkinän sävyiset. Mun olisi tarkoitus vielä petsata nämä pinnat toiseen kertaan ja koska mä käytin vesiohenteista petsilakkaa, niin mun pitää välihioa nämä pinnat ennen kuin mä sitä petsaan tämän toisen kerran. Ja ihan vaan sen takia, että koska tämä on tämmöistä lakkapintasta petsiä, niin se sitten pitää karhentaa, jotta se seuraava petsikerros sitten tarttuu kunnolla tähän pintaan. Ja tähän tämä purkki ohjeisti, että se pitää tosiaan kuivaksi ihan vuorokauden yli olla, että tämä on varmasti kuivaa ennen sitä hiontaa. Ja sitten pitäisi käyttää hiomapaperia, joka on karkeudeltaan 240. Mutta kun mä tuossa testasin tätä hiomapaperia, niin se tahtoo tukkeentua aika äkkiä ja sitten tuo paperiin tarttuva lakka ja petsi, mitä tästä lähtee, niin se sitten tekee semmoisia epätasaisia ikään kuin naarmuja tähän pintaan. Niin mieluummin käyttäisin sitten hiontaa tämmöistä hienoa hiomatyynyä, joka ei sitten tukkeenut niin helposti ja ei ole niin raaka käsittely tälle meidän petsipinnalle. Mutta tällä tosiaan hiotaan ihan sillä kevyesti muutaman kerran edestakaisin pitkin vedoin syyn suuntaisesti, että se pinnassa oleva lakkakerros siitä vähän häivyttyy ja se karhentuu tuo pinta. Ja sitten se voidaan seuraavan kerran petsata. Toki sitten kannattaa ne irtopölyt pyyhkiä ja puhallella tämän hionnan jälkeen. Mutta luvassasi hiomahommia vielä seuraavaksi. Nyt ollaankin niin hyvässä projektin vaiheessa, että ollaan valmiita vetämään vielä toinen viimeistelevä petsilakkakerros näihin meidän puukalusteisiin. Ja tämähän on edennyt sillä tavalla, että ensimmäisen petsauskerran jälkeen nämä osat on välihiottu ja karhennettu siis. Ja sen jälkeen mä pyyhin nämä pinnat vielä varovaisesti semmoisella kostutetulla pyyhekankaalla. Ja nyt olisikin se hetki, että voidaan kaivaa ne petsipurkit ja pensselit taas esille ja vetää vielä se toinen petsilakkakerros tähän pintaan. Eli eiköhän aleta heti hommiin.
Nyt ollaan siinä vaiheessa, että oltaisiin valmiita lakkausoperaatioon. Eli nämä kaikista näkyvimmät, isommat alueet, kansilevy, laatikoston kyljet ja sitten ne laatikoiden päädyt on välihiottu vielä toisen petsauskerran jälkeen. Sitten pyyhitty kosteella rätillä. Ja ne olisi nyt sitten tarkoitus vielä lakata ja tehdä se viimeistelevä käsittely ja luoda semmoinen tasainen kulutusta kestävä kiilto tuohon pintaan. Ja tähän lakkaustyöhön käytän ihan sisäkäyttöön tarkoitettua lakkaa. Ja pitemmittä puheita, eiköhän ruveta hommiin, niin päästään sitten ihailemaan sitä viimeisteltyä tuotosta. Nyt ollaan niinkin mukavassa vaiheessa tätä projektia, että meidän lakkapintakin on kuivunut näissä kalusteissa. Ja nyt päästään sitten ruuvailemaan näitä kahvoja, lukkoja, sun muuta mitä vielä näihin laatikostoihin kuuluu. Ja sen jälkeen päästään sitten ihailemaan sitä varsinaista lopullista kokonaisuutta. Eli pommiin vielä hetkeksi. No niin, nyt ollaan siinä vaiheessa projektia, että kaikki osat alkaa olemaan paikalla ja nähdään viimeinkin se, että miltä tämä kokonaisuus näyttää. Ja tästähän tuli oikeinkin siistin näköinen. Nämä kahvat sointuu hyvin tuohon vanhaan lukkoon ja sen väriin. Ja sitten tämä tumma petsi teki oikeinkin mukavaa säväyksen tälle laatikolle. Ja aivan viimeisimpänä kikkana, minkä mä teen luultavasti siinä vaiheessa, kun mä vien sen tuonne varsinaisen kohdepaikkaansa, niin mä leikkaan tämmöisestä huonekaluhuovasta tai tämmöisestä huopatassusta, niin sitten noihin jalkojen pohjiin semmoiset suojalätkät, ettei tämä naarmuta lattiaa ja kitise aina, kun sitä liikuttelee lattiapintaa pitkin. Tämä projekti alkaa olla tässä. Minä kiitän seurasta ja ei muuta kuin kohti uusia projekteja. Moi!